No niin, moi, mitä sulla on mennyt? Tai oikein hyvän päivän kaikille taas, se on Maketsi täällä uuden videon parissa. Pitkästä aikaa testivideo. Yksi kaveri sanoi, että hei, testaa Sanders. Sanders on ollut. Tää on tää 5,3 variaatio. Mä kerron teille, onko tämä hyvä olutta vai ei, vai onko tämä paska. Katsotaan. Kuunnellaan ensin sihautus. Ai se ihan perusoluelle. Kaadetaan vähän tähän lasiin. Lasiin tätä olutta ja katsotaan sitten väriä tollanen. Aika nätti kuohu. Väri on tommonen perinteinen kuseenkeltainen. Niin kuin näille olueille tyypillistä onkin. Haju, hyvin perusolut. Ai se tommoselle niinku ihan perusoluelle. Ja mä antaisin sille 4/5. Eihän nyt ollut enää kovin paha ole. Sanon pahan vaan. Ja sitten se mitä kaikki, hetki, mitä kaikki on kuumeisesti venannut. Niin maistetaan tätä. Jos haluat tällä videolla 10 likeä, niin mä teen tästä videosta toisesta juomasta. Ehdotan muuten alle mikä. Joo. Mulle maistuu siltä, mitä muistinkin. Ihan perusolut. Kyllä mä dikkaan tästä. Mikä maku olisi sitten? Mä sanoisin tälle semmonen 4/5, eli kouluarvo sanoin 9. Jees. Kiitos, kun tsekkasit videon. Moikka moi.